Hei! Tervetuloa seuraamaan Valmennuskeskuksen laatimaa pääsykoeanalyysiä psykologian valintakokeesta vuodelta 2018. Ja niin kuin tuossa kalvollakin jo lukee, niin tämä analyysi koskee vain ja ainoastaan nyt sitä tilastomatemaattista osuutta, eli niitä psykologian artikkeli- kautta aineistotehtäviä tässä analyysissä ei käsitellä. Minä olen Veera Rosoma ja toimin Valmennuskeskuksella täällä Helsingin päässä ja myöskin Tampereella tilastomatematiikan opettajana. Ja olen laatinut tämän esitelmän tai tämän läpikäynnin nyt niin, eli me ei niin kuin, lasketa niitä tehtäviä läpi, koska mallivastauksethan siellä on julkaistuna kyllä netissä, mutta tarkoitus on vähän analysoida sitä tehtävää niin kuin laajemmin ja sitten vähän katsoa just, että miten pisteytys per tehtävä on mennyt ja paljonko on nyt sitten tilastomatiikka painottunut tänä kyseisenä vuotena. Ja ehkä sitten, että jos olet itse harkinnassasi miettinyt sitä, että saattaisin ehkä mennäkin psykologiaa opiskelemaan tai haluaisin sinne pyrkiä, niin että mitä on ehkä sitten tulevaisuudessa odotettavissa. Ja rakenne lähtee tosiaankin näin, että puhutaan ekaksi tällaisista yleisistä asioista ja sitten sen jälkeen mennään vähän tehtävä kerrallaan tilastomatiikkaa läpi ja sitten vedetään vielä vähän yhteen ja katsellaan sinne tulevaisuuteen. Tervetuloa seuraamaan. Eli ihan aluksi otetaan näitä tällaisia yleisiä asioita meidän kokeesta. No. Katsotaanko, saadaanko me mun kone vielä. Otetaan uusiksi. Saadaan kone vielä toimimaan. Niin. Toimi jo aikaisemmin, mutta nyt ei sitä toiminutkaan. No niin, eli lähdetään yleisestä liikenteeseen ja otetaan ihan tuolta noita tieto-osuuksia. Eli koe oli tavallaan vähän niin kuin kaksiosainen, vai no siis tavallaan nyt koostui kahdesta tehtävästä, eli siellä oli kaksi tämmöistä isoa laajaa tehtävää, eli meillä oli niin kuin ykköstehtävä, joka käsitti niin kuin kolme alatehtävää 1.1-1.3, ja sitten se niin kuin kakkostehtävä, joka käsitti tehtävät 2.1 ja 2.2, eli tavallaan viisi tämmöistä niin kuin alatehtävää siellä oli, ja niin kuin yksi tavalla ei ole enää niin kuin olemassa erikseen tilasto-osuutta ja artikkeliosuutta, vaan kaikki tehtävät on siellä sekaisin keskenään, mutta nimenomaan oli kaksi tällaista isoa kokonaisuutta, isoa tehtävää siellä niin. Ja nyt ihan perinteiseen tapaan jo oli tuollaisia tilastoa sekä aineistoa yhdisteleviä tehtäviä, mitä siellä nyt sitten viime vuosina on ollut, mutta ei ehkä nyt sitten ihan siinä määrin, missä niin kuin, monet on ajatellut, että, niin kuin, että nyt on niin kuin, että niitä tulee tosi valtavasti, että itse asiassa hirveän iso osa pisteistä oli kuitenkin saatavilla ihan puhtaasti taas tilastomatematiikan osaamisella. Ja noudattaa edelleenkin näitä jo vuodesta 2014 ollutta mallia. Eli mitä mä sillä tarkoitan, niin on se, että siellä on hirveän selkeät tehtävän annot, aineistoa paljon, mitä pläräillään aika niin kuin, aikaa vievään tyyliin ja näin, ja sitten sen jälkeen löydetään yksi lukuarvo, jolla tehdään aika helppokin matemaattinen lasku, tai otetaan vaan se lukuarvo sieltä niin, ja sitten sen jälkeen se on se vastaus. Mutta lähdetään katselemaan, että minkälaisia tehtäviä siellä oli, eli nyt niin kuin sanoin, niin viime vuosien tapaan jo niin aineistoa on paljon. Siellä oli niin kuin sivutolkulla taulukoita ja annettu laskukaavoja ja oli selitetty erilaisia juttuja tilastomatikasta, eli niin kuin paljon tämmöistä vähän niin kuin aineistotyyppisempää tehtävää on. Ja niin kuin painotus ei ole tosiaankaan sillä, että sä osaisit suorittaa jonkun superhypervaikean matemaattisen laskun, vaan niin kuin mä sanoin, niin siellä on aika niin kuin helpot perusmatemaattiset laskut, mutta kun sitä aineistoa on niin paljon, niin se, että miten sä hallitset sitä aineistoa, miten sä pääset tulkitsemaan sitä, niin se on se, niin kuin se ongelma siellä. Niin. Ja siihen sitä haetaan just, että et tavallaan, että et yritetään luoda semmoinen stressitilanne.
itse kun kävin tuota koetta läpi, niin ne, jotka oli käynyt nyt sitten vuoden 2017 kokeessa ja sai semmoisen shokkikohtauksen siellä, että apua, että tähän oli enemmänkin jotain fysiikan kautta kemian, niin kuin tällaisia luonnontieteiden kokeita, kuin sitten tota noin, niin mitään psykologiaa tai tilastomatematiikkaa, niin nyt oli aika niinku semmoiset selkeät, että ei ollut mitään soveltavaa, nyt oli aika selkeät tehtävät ja ei ollut mitään semmoista, niinku, mikä menisi sitten liikaa jonnekin tuonne luonnontieteisiin. Tai et ei ollut, niinku, sanotaan näin, että siitä, että sä oot ihan hyperhyvä matikassa, niin et saanut mitään niinku hirveän suurta etua. Toki se nyt aina on pieni etu niinku niihin nähden, jotka ei osaa sitä matikkaa niin hyvin, mutta tota noin, niin, nyt siitä ei ollut semmoista, että sillä matemaattisella osaamisella ei päässyt pitkälle, vaan nimenomaan sitä aineistoa oli niin paljon, että sitä aineistoa piti osata tulkita ja niin kuin löytää se oma hyvä taktiikka. Se, mikä siellä ehkä itseäni ainakin hieman hämäsi, oli se, että mä oon tähän vielä opintopolusta ottanut suoraan lainauksen, mitä siellä sanottiin. Eli opintopolussa sanottiin näin, että hakijoiden käyttöön annetaan perustaskulaskin, NS4-laskin, kokeen ajaksi. Ja laskimessa on neliöjuuri ja muistitoiminnot. Omia taskulaskimia ei saa kokeessa käyttää. Mutta vaikka täällä nyt siis sanotaan selkeästi, että kokeessa on käytössä laskin, missä on neliöjuuri, niin silti nyt siellä kokeessa oli sitten neliöjuuritaulukko, mikä viittaisi siihen, että siinä laskimessa, mikä sinne on annettu, niin siinä ei sitten ollutkaan neliöjuurta. Yleensä näin on. Mulla ei ole tarkkaa tietoa, mä en ole päässyt keskustelemaan kenenkään semmoisen kanssa, joka kokeessa olisi ollut tästä asiasta, että oliko siinä laskimessa neliöjuuri vai pitikö sitä neliöjuuritaulukkoa nyt ihan suoraan käyttää. Mutta tota noin, niin mun mielestä tässä on pieni ristiriita siinä mielessä, että jos siinä laskimessa ei tosiaankaan ole ollut sitä neliöjuurta, niin silloin ne on ristiriidassa sen kanssa, että mitä ne on siellä opintopolussa niin kuin hausta niin kuin ilmoittanut, että siellä on ihan suoraan kyllä sanottu näin siellä opintopolussa, mutta tota noin, niin neliöjuuritaulukko siellä oli ja sitä sitten piti onnistua käyttämään siellä kokeessa, jos sitä näin haluttiin, mutta pieni ristiriita tässä on. Ja vastauksethan menee niin kuin viime vuosien mukaan, eli siellä on joko vaan pelkästään, että monivalintaa, eli optiselle lomakkeelle täydennetään oikea monivalintavaihtoehto. Tai sitten vaihtoehtona on se, että jos siellä haluttiin, että sä lasket jonkun testisuureen tai jotain muuta, niin testisuure annetaan 3 desimaalin tarkkuudella sinne kaavakkeeseen. Eli niin kun kaikki laskut jää sulla suttupaperille ja sä itse lasket vaan niin kun ilmoitat vastauksia vaan sinne paperiin. Ja siellä oli aika paljon juuri näitä, että haetaan vaan ja ainoastaan sitä lukuarvoa. Monivalinnoissa muistakaa, että siellä on aina yksi tai useampi oikea vastaus, eli se, että sieltä löytyy yksi oikein, niin ei tarkoita, etteikö siellä voisi olla muitakin oikeita vastauksia. Ja sitten se, mikä yleensä hämää, niin on se, että siellä saatetaan vaan monesti psykan kokeessa ilmaista, että ilmoita oikea testisuure tähän näin. Ja sitten siinä ei ole sanottu välttämättä, että millä tarkkuudella. Ja nyt semmoinen yleinen nyrkkisääntö, että mä oon tässä katsellut jo kohta 10 vuotta noita psykan pääsykokeita, niin hirveän useasti, kun ne ei erikseen sitä vastaustarkkuutta ilmoita, niin siellä mallivastauksissa on käytetty 3 desimaalia. Näin mä sanon aina kurssilaisillekin, että ilmoittakaa sitten se 3 desimaalia, että silloin sä meet loogisesti sen mukaan, mitä noissa aikaisemmissakin pääsykokeissa on aina ollut. Eli siellä on ilmoitettu 3 desimaalin tarkkuudella vastaukset, niin silloin sunkin yleensä itse kannattaa sitä niin kuin noudattaa, vaikka sitä ei missään niin kuin sen kummemmin ole sanottu. Joskus siellä pyydetään, että anna se tähän näin prosentin niin kuin 10 tarkkuudella tai prosentteina 2 desimaalin tarkkuudella tai jotain muuta, mutta jos ei siellä erikseen ole ilmastu, niin yleensä 3 desimaalia on semmoinen hyvä nyrkkisääntö, mitä kannattaa sitten suosia siellä. No niin, pisteytyksestä, eli nyt mä oon tuohon kirjoitellut niitä raakapisteitä, mitä sieltä
kokeesta pystyi saamaan. Eli sieltä nyt näkyy, että kokeesta on pystynyt yhteensä saamaan 136,4 raakapistettä, näin kun karkeasti ottaen itse laskin. Ja sitten tuossa on eritelty tehtävä kerrallaan, tai nämä osatehtävät 1.1, 1.2, 1.3 ja niin edespäin kerrallaan. Ja suurin yksittäinen alakohta on ollut siis tämä tehtävä 2.1, joka on nyt niitä artikkeleja, mutta sitten melkein tämä kaikki muu piste määrä tuleekin sieltä tilastomatematiikasta, eli ihan puhtaasti tilastomatematiikalla, eli minä lukematta yhden yhtäkään niitä artikkelia, mikä siinä kokeessa oli valintavaatimuksena, niin sieltä pystyisin saamaan 86,1 raakapistettä. Ja se tarkoittaa noin pyöreästi 63% sen kokeen maksimipisteistä. Ja se on aika iso. Ei ole niin iso kuin viime vuonna, eli vuonna 2017 kokeessa tilastomatematiikan osuus oli vielä suurempi, tai tämmöisen matemaattisen päättelyn, matemaattisen taidon ja tilastomatematiikan osuus kokonaispisteistä oli huomattavasti suurempi. Nyt se oli pikkasen pienempi, mutta silti selkeästi yli 50%. Eli nyt on ollut pari vuotta silleen, että on painotettu huomattavasti enemmän sitä tilastomatematiikkaa kuin mitä sitten sitä artikkeliosuutta siellä niin. Mutta muistakaa nyt sitten se, että se mikä on ollut viime vuonna ei välttämättä päde seuraavana vuonna. Eli tosi monet saattaa vetää semmoisen johtopäätöksen, että hei, että koska niitä artikkeleja ei ole siellä nyt oikein painotettu, niin enpä mä niihin jaksa hirveästi panostaa väärin. Pelkällä matematiikalla et tule sinne sisälle luultavastikaan pääsemään, vaan se sun sisälle pääsy vaatii oikeasti sitä, että saat pisteitä myös niistä artikkeleista. Ja kukaan ei tiedä, josko ensi vuoden kokeessa painotettaisikin sitten enemmän niitä artikkeleja. Niitä ei ikinä pysty sanomaan niin kuin sen perusteella, mitä aikaisemmin on ollut. Sitten yksi tärkeä pointti on se, että tämän vuoden 2018 kokeessa niin pisterajat nousi huomattavasti korkeammaksi kuin mitä 2017 kokeessa. Ja tämä on nyt ihan selkeä seuraus siitä, että se 2017 koe oli soveltavampi, eli se oli huomattavasti enemmän niin kuin sovellettu, se meni vähän sinne luonnontieteisiin enemmän, kun sitten taas tämä koe oli hyvin semmoinen sanotaanko perus. Koe. Tässä ei ollut semmoisia niin kuin kompakohtia, semmoisia niin kuin ongelmallisia. Ehkä niin kuin muutama lukuarvo on siellä mun mielestä vähän tulkinnanvarainen. Et itse kun laskeskelin, niin mietin, että miksiköhän ne on laittanut tuonne, että mä olisin nyt mieluummin laittanut tämän. Mutta olikohan siinä niin kuin plus miinus ykkösen heitto sit siinä kohtaa. Ja tehtävä nyt oli semmoinen, että jos mä sen lukuarvon olisin pieleen laittanut, niin enpä mä siitä olisi ihan hirveästi pisteitä edes missannutkaan, että siinä mielessä, niin kun, siinä mielessä ei ole mitään niin kun, tavallaan kyseenalaistettavaa. Ja näin ollen siis tarkoittaa sitä, että kun että se koe on ollut helpompi, niin sieltä on pitänyt oikeasti saada aika paljonkin pisteitä molemmista osioista, että se opiskelupaikka on sitten irronnut. No joo. Lähdetään kahlaamaan sitä koetta läpi ja me päästään sinne ensimmäiseen tehtävään, eli tehtävään 1.1. Ja nyt sitten tämä oli heti semmoinen, mikä yhdisteli pikkasen niitä artikkelitietoja sekä sitä tilastomatematiikkaa. Se kuitenkin, paljonko niitä artikkeleja tässä tehtävässä vaadittiin, niin oli osuudeltaan aika pieni. Ja aineisto oli paljon, tekstiä oli paljon. Siinä puhuttiin alkuun, että miten tehdään tilastoaineistossa, kun on puuttuvia havaintoja, eli miten voidaan analyysiä lähteä laskemaan, kun siellä on joiltain puuttuu jotain mittaustuloksia. Mutta sitten sen jälkeen, niin kun siitä sen oli jaksanut vähän kahlata läpi ja lähti vaan katselemaan sitä tehtävää, niin itse asiassa matematiikka oli aika helppoa siellä. Eli toki tehtävien tekemisessä piti olla tarkka ja etsi aineistosta se oikea kohta, mutta sinänsä niin kuin itse laskutehtävät niin ei ollut hirveän monimutkaisia. Ja nyt niin kuin huomaatte, niin mulla heti ensimmäinen kohta tuolla
on kohta 1.1.2, mikä tarkoittaa, että tehtävä 1.1.1 on ollut sitten on ollut semmoinen, että siihen on tarvittu niitä artikkeleja, eli siellä on ollut kysymys puhtaasti niistä artikkeleista, monivalintakysymys, ja siihen mä en nyt tässä analyysissä puutu, vaan me lähdetään siitä ensimmäisestä, mihin vaadittiin sitten sitä tilastomatematiikkaa. Ja täällä oli nyt sitten tämmöinen, että eroavatko hahmotushäiriöstä kärsivät lapset verrokeista luetun ymmärtämisen suhteen, kun puuttuvia havaintoja ei korvata mitenkään, vaan laskutoimitukset tehdään käytettävissä olevien havaintojen analyysinä ja laskemiseen käytetään taulukon 1.1.4 arvoja. Okei. No, nyt kun me mennään tänne psykologian pääsykokeeseen, niin tosiaankin tähän alkuun oli paljon tekstiä, miten tehdään, kun on puuttuvia havaintoja, ja oli vähän kerrottu sitten, että miten tutkimus oli tehty ja mitä on käytetty nyt sitten, mitä on käytetty näistä. Eli täällä on sanottu, että KH-muuttuja, että jos on verrokki vai hahmotushäiriöstä kärsivä, eli jos on K, niin saat verrokkiryhmä, jos on H, niin saat hahmotushäiriöinen. Ja sitten sen jälkeen täällä on nyt näitä, että mikä testi on tehty ja testien lyhenteitä sun muita. Ja sitten tässä on tämä taulukko 1.1.4. Niin kuin huomaatte, niin se on aika ison kokoinen taulukko sieltä. Niin. Ja tehtävän asettelu, kun meni nyt näin, että piti tutkia, että eroavatko hahmotushäiriöistä kärsivät lasket verrokeista luetun ymmärtämisen suhteen, kun puuttuvia havaintoja ei korvata, vaan laskutoimitukset tehdään käytettävissä olevien havaintojen analyysinä. Niin nythän se ensimmäinen pointti on se, että me mietitään, että mitä me halutaan tehdä, ja me halutaan tutkia hahmotushäiriöisiä, eroaako ne verrokkiryhmästä. Kaksi täysin erillistä ryhmää, eli me haluttaisiin tehdä riippumattomien otosten T-testi. Ja sitten kun siinä oli se luetun ymmärtäminen, niin nyt me katsotaan täältä, että meidän testi on ollut ymmärtävä lukeminen, ja sitä mitataan, siinä mitataan sitä luetun ymmärtämistä. Ja sen muuttujan lyhenne on tuolla YL. Ja sitten sen jälkeen me mennään täältä, että me katsotaan, että täällä on nämä YL:t, ja sitten me pystytään täältä KH-muuttujasta katselemaan, saanko mä ne kaikki näkyviin? En ihan. No, nyt ne on ehkä näkyvissä, just. Niin me pystytään katsomaan, että K oli se verrokki, eli tuosta YL-sarakkeesta, tässä on nämä ensimmäiset 6 on niitä verrokkeja, ja sitten ne loput 6 on niitä hahmotushäiriöistä kärsiviä. Ja siinä on 12 havaintoa, eli 6 per otos, ottaen huomioon, että täällä on vielä puuttuvia havaintoja, niin ei ole hirveästi laskettavaa, mitä oli. Ja niille kahdelle tehdään nyt sitten tosiaankin riippumattomien otosten T-testi. Eli ihan lasketaan verrokkiryhmän keskiarvo, sitten etsitään tilastokaava sieltä kaavaliitteestä, eli etsitään, että mikä kaava menee keskihajonnan laskemiseen, ja sitten lasketaan vielä hahmotushäiriöistä kärsivien lasten keskihajonta. Testisuureen kaava, eli riippumattomien otosten T-testi. Testisuureen arvo, vapausasteet, ja mikä näistä monivalintavaihtoehdoista on sitten pienin merkitsevyystaso, eli mikä on pienin merkitsevyystaso siihen, että nollahypoteesi hylätään. Ja sitten jos sitä ei päästä hylkäämään, niin sitten täältä löytyy tämä suurempi kuin 20%. Eli huomaatte, että täällä on oikeastaan tässä niin melkein pelkästään, että anna kaavan numero ja sitten sen jälkeen laske joku lukuarvo. Laske lukuarvo, anna kaavan numero, laske lukuarvo, anna kaavan numero, anna lukuarvoja ja sitten sen jälkeen monivalintavaihtoehto. Eli hyvin selkeä perustehtävä. Toki itse en ehkä olisi niin kuin lähtenyt näistä laajoista aineistotehtävistä liikenteeseen, mutta siihen päästään ehkä myöhemmin tässä analyysissä. Mutta ihan mun mielestä mukava perustehtävä, sai aika siis kivat pisteet sit siitä etittyä itselleen. Tehtävä 1.1.3, niin nyt piti täydentää selitysaste matriisia 1.1.8, ja siellä kysyttiin, että mikä on muuttujien kirjainten nimeäminen ja fonologinen prosessointi välinen selitysaste. Okei. No,
Sitten me katsotaan täältä se 1.1.8 ja huomataan, että täällä on näitä puuttuvia havaintoarvoja. Ja fonologinen prosessointi ja mikä toinen olikaan, kirjainten nimeäminen. Mä veikkaan, että se oli nyt toikin. Nämähän testit löytyy sieltä ylempää sieltä taulukosta, mistä me katsottiin sen luetun ymmärtäminenkin. Mutta mä nyt veikkaan, että se on toikin ja FB, eli se puuttuu tuolta. Ja se selitysaste pitäisi pystyä nyt sitten löytämään. Ja täällä on sanottu, että laskettu käytettävissä olevien havaintojen analyysinä. Okei. No, silloin me voidaan esimerkiksi käyttää ihan tätä taulukkoa, tätä 1.1.4, koska täältä me löydetäänkin ja fonologinen prosessointi, FP. Ja ne arvot, mitkä täällä on saatavilla, niin otetaan siihen. Eli jos jostain puuttuisi niitä arvoja, niin sitten niitä ei oteta käyttöön. Mutta lasketaan sieltä selitysaste, eli korrelaatiokertoimen toinen potenssi. Sitten sen jälkeen täydennetään korrelaatiomatriisia 1.1.7. Muuttujen lukutarkkuus ja fonologinen prosessointi, korrelaatio, voidaan laskea, että R on A jaettuna neliöjuuri B:llä. Mikä on A:n arvo, mikä on B:n arvo ja mikä on korrelaatiokerroin? No nyt sitten sieltä lisämateriaalistahan sä löydät esimerkiksi hirveän kasan erilaisia korrelaatiokertoimen kaavoja. Ja mä itse tykkään esimerkiksi, jos mä nyt tuosta kaavaliitteestä sen nopeasti löytäisin. Itse tykkään esimerkiksi käyttää sitä lisämateriaalissa ollutta kaavaa, joka näyttää suurin piirtein tuolta kaavalta 26, jos nyt tässä näin nopeasti vilkaisemalla katson sen oikein, niin kaava numero 26 näyttää se siltä, mikä siellä lisämateriaalissa on. Ja nythän periaatteessa, kun sä katsot, niin tässä, jos sä lasket ton yläkerran, niin se on yksi lukuarvo, ja nimittäjässä on neliöjuuri jostain lukuarvosta. Eli laskemalla ton osoittajan, niin sä saat sen A:n, ja laskemalla ton nimittäjän, mikä tuolla neliöjuuren sisällä on, niin se on se B. Eli nyt taas otat ne kaksi muuttujaa sieltä taulukosta 1.1.4, ne havaintoarvot, mitkä sä pystyt siis sieltä ottamaan, eli jos sieltä puuttuu joku, niin silloin se koko pari lähtee pois. Eli tarkoitan tosiaankin sitä, että jos sul kävisi näin, otan nyt tästä vaan esimerkin, että sun pitäisi laskea näistä kahdesta muuttujasta se korrelaatiokerroin. Anteeksi, vaikka näistä kahdesta. Ja sitten kun siellä on toisessa havaintoarvo ja toisesta puuttuu, niin silloin tätä koko paria et voi käyttää siihen, vaan lasket vaan niistä havaintoarvoista, mitkä on olemassa. Lasket korrelaatiokertoimen ja otat sen A:n, B:n. Siitä ihan vaan sitä kaavasta, ja sitten sen jälkeen lasket sen korrelaatiokertoimen, eli piti vaan onnistua pikkasen soveltaa tavallaan, että ymmärtää, että ekaksi ottaa sen yläkerran lukuarvon sieltä kokonaan, pistää sen A:n paikalle, sitten alakerran sen neliöjuuren sisässä olevan kaveri, ja se on se B, ja sitten sen jälkeen laskee sen korrelaatiokertoimen, niin saa sen arvon. Näin. No sitten 1.1.4 oli, että täydennä lukutaulukkoa 1.1.6 ja kysyttiin niiden osallistujien suhteellista osuutta, joiden osalta on tieto sekä lukunopeudesta että lukutarkkuudesta. Eli kyse on ihan oikeasti vaan, siis täällä on taulukko 1.1.6. Ja täällä on siis suhteellinen osuus, jolta ei puutu kummankaan muuttujan tietoa. Eli sit sä meet tänne taulukkoon 1.1.4, missä on nämä kaikki muuttujan arvot. Ja sit sä kaivat täältä ne kaksi muuttujaa, lukunopeus ja lukutarkkuus. Eli lukunopeus on LS ja lukutarkkuus on LT.
Sitten me mennään ne sarakkeet läpi ja katsotaan, että okei, meillä on yhteensä 12 henkilöä ja nyt ei saisi puuttua kumpaakaan arvoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 12%. Eli ne, mistä jompi kumpi arvo tai molemmat puuttuu, eli on toi NA, niin niitä ei oteta huomioon, vaan lasketaan vaan, että kuinka monta tässä on semmoista tyyppiä, jolla on molemmat arvot olemassa. Ja se prosentteina niistä kaikista osallistujista. Yes. Ja sitten vielä 1.1.5. Valitse muuttujat, jotka soveltuvat selittäviksi muuttujiksi, kun imputoidaan luetun ymmärtämisen puuttuvia arvoja lineaarisella regressiolla. Nyt piti lähteä miettimään, että siellä oli sanottu siitä imputointimenetelmästä siinä kokeen alussa olevassa aineistossa. Ja nyt on, siellä oli imputointimenetelmästä sanottu erilaisia sääntöjä. Ja valitse ne muuttujat, jotka soviltuu selittäviksi muuttujiksi. Halutaan pystyä saamaan luetun ymmärtämisen puuttuvat arvot sieltä kasaan regressiomenetelmällä. Ja A-kohdassa, mitkä soveltuu selittäviksi muuttujiksi, kun pitää olla sääntö 1 sekä sääntö 2 voimassa. Ja sitten me katsotaan täältä, kun täältä puhuttiin imputointimenetelmästä lineaarisella regressiolla. Ja sitten täällä on sanottu nämä imputoinnin säännöt, eli pitää olla voimassa sekä sääntö 1 että sääntö 2. Selittävän muuttujan korrelaatio selitettävän muuttujan havaittujen arvojen kanssa on vähintään 0,4, ja selittävän muuttujan korrelaatio selitettävän muuttujan havaittujen arvojen kanssa on enintään 0,9. Ja huom, nyt puhutaan korrelaatiosta. Täällä on sanottu, että se korrelaatio on vähintään 0,4 ja korrelaatio enintään 0,9, koska kohdassa 3 on sanottu, että korrelaatio on itseisarvo. Nyt on sanottu korrelaatiokerroin. Eli nyt pitää olla oikeasti noiden kahden välillä. Eli selittävä ja selitettävä pitäisi olla niin kuin korreloi 0,4 ja 0,9 välissä. Ja me haluttiin luetun ymmärtämistä saada mallinnettua. Luetun ymmärtäminen oli toi YL. Ja nyt meillä on täällä taulukko 1.1.7, missä on noita korrelaatiokertoimia. Ja sitten jos me halutaan katsoa, että täällä on tämä muuttuja YL, niin sen korrelaatio, ja nyt meidän pitäisi pystyä valitsemaan sit ne, mitkä korrelaatiokertoimet oli siellä annetulla välillä. Sitten sen jälkeen ihan samaa jatketaan. Kysytään, että mikä tai mitkä seuraavista muuttujista soveltuu, kun niiden on vastattava ainakin toista säännöistä 1 ja 3. Huom, ainakin toista tarkoittaa, että voi vastata vain ykköstä, mutta ei tarvitse kolmosta. Sitten voi vastata kolmosta, mutta ei ykköstä. Ja saa olla vielä niin, että ne vastaa molempia. Eli ainakin toinen, niin jompikumpi tai molemmat. Sitten sä taas käyt etsimässä, mitkä oli säännöt 1 ja 3, ja käyt tutkimassa sen aineiston läpi, että mistä sä löydät, mitkä muuttujat siellä pystyy silloin selittämään. Ja sitten se, mikä tai mitkä seuraavista muuttujista soveltuvat, kun niiden on vastattava toista ja vain toista säännöistä 5 ja 6, sekä lisäksi sääntöä 1. Eli nyt vain toista säännöistä 5 ja 6. Eli jos se vastaa sääntöä 5, niin se ei saa vastata sääntöä 6, mutta sen vitosen lisäksi pitää olla ykkönen voimassa. Tai sitten se toinen vaihtoehto on, että se vastaa kutosta ja ykköstä. Eli ei vitosta, vaan kutosta ja sitten ykköstä. Ja taas käyt aineiston läpi. Siinä oli vielä yksi kohta, D-kohta, mutta se liittyi taas aineistoon niihin artikkeleihin, joten sitä ei tässä käsitellä. Ja sitten siellä oli tehtävä 1.1.6,
Eli imputoi osallistujan 6 luetun ymmärtäminen muuttujan arvo käyttäen lineaarista regressioanalyysiä, jossa selittävänä muuttujana on työmuisti. Eli lineaarinen regressio ja halutaan sen henkilön 6, jolta ilmeisesti puuttuu se luetun ymmärtämisen arvo, ja me käytetään selittävänä muuttujana työmuistia. Mitä tilastokaavaa tarvitset selittävän muuttujan regressiokertoimen laskemiseen? Selittävän muuttujan regressiokerroin, eli se B1, kun se oli Y-hattu on B1x plus B0, missä B0 oli se vakiotermi, se B1 on sen x, niin sen selittävän muuttujan regressiokerroin. Eli nyt piti löytää vaan se kaavan numero sieltä taulukkoliitteestä. Ja sitten laskee, mikä on B1-arvo. C-kohdassa, mitä tilastokaavaa tarvitset vakion B0 laskemiseen, eli nyt taas se oikea kaava kaavaliitteestä, ja mikä on B0 arvo, laske. Ja sitten sen jälkeen, mikä on sen selittävän muuttujan arvo, eli mikä on sen osallistujan 6 työmuistin arvo, taas sieltä taulukosta 1.1.4, ja mikä on selitettävän muuttujan estimaatin arvo, eli sitten isketään se x, mikä tuossa eessä on laitettu olemaan se arvo, niin laitetaan se sinne x paikalle sinne regressio suoraan ja lasketaan y-hattu, eli se ennuste, mikä olisi sen osallistujan 6 nyt sitten luetun ymmärtämisen arvo. Ja siis käytetään tosiaankin niitä taulukon 1.1.4 havaintoarvoja, mistä löytyy molemmat, sekä luetun ymmärtäminen että työmuisti. Luetun ymmärtäminen on y, työmuisti on x. Ja tehdään ihan puhdas regressioanalyysi. Niitä ei hirveästi niitä havaintoarvoja siinä ollut. Tämä oli tehtävä 1.1. Ja nyt pisteytyshän meni sit suurin piirtein näin, eli 1.1.2, joka oli se helppo T-testi, piti vaan löytää ne sieltä ne oikeat arvot, niin täällä oli annettu, että sieltä pystyi saamaan niistä, mistä haluttiin, vaan oli keskiarvoa, keskihajontaa, oikeata kaavaa ja tällaista näin suurin piirtein, niin 0,1 tai 0,3 pistettä. Ja sen testisuureen laskemisesta sai 3,7 pistettä, eli yhteensä pystyi saamaan tästä 4,5 pistettä. Eli ei ollut hirveän suuri pistetehtävä se, mutta niin kuin huomasitte, niin se oli ihan perustestitehtävä, eli otettiin oikeasti vaan niiden riippumattomien otosten T-testi. Sitten se 1.1.3, mistä laskettiin niitä korrelaatiokertoimia, oliks näin? Nyt täytyy... Joo, laskettiin sitä selitysastetta ja sitä korrelaatiokerrointa. Niin siellä pystyi saamaan A-kohdasta 1,7 pistettä ja B-kohdasta A, B ja sitten korrelaatiokerroin. Eli tästä sai huomattavasti enemmän, sai jo 10,9 pistettä tästä kohtaa, koska piti nyt sitten jaksaa laskea 2 korrelaatiokerrointa, vaikka nekään ei ollut työläitä, mutta kuitenkin. Ja se, että hoksas sen laskea sen osoittajan kokonaan siksi A-ksi, sitten sen nimittäjän neliöjuuren sisässä olevan kaverin siksi B-ksi, ja sitten sen jälkeen ottaa sen niiden osamäärän, niin sai sen korrelaatiokertoimen sieltä. No sitten se 1.1.4, mikä nyt oli vaan ja ainoastaan se suhteellinen osuus, niin se oli 1,1 pistettä. Ja sitten se 1.1.5, missä nyt haettiin niitä, että piti vaan tulkita niitä ehtoja, niin pystyi saamaan 1,4 pistettä per kohta, eli yhteensä 4,2 pistettä, jos katsoo nyt niitä tilastomatikasta saatavia, muistaakseni. Ja sitten 1.1.6, niin tosta, tästä regressioanalyysistä, niin täältä nyt sitten löytyy kaavan etsiminen 0,3, laske se B1-arvo 2,1 pistettä. Taas kaavan etsiminen 2,1 ja laske lukuarvo 2,3 pistettä. Ja sitten siellä oli se... selitettävän muuttujan arvo, eli etin vaan sen henkilön 6 arvo.
niin siitä sai 0,5 pistettä ja sitten se ennusteen laskemisesta 1,9 pistettä. Eli yhteensä tuli 9,2 ja näin ollen tilastomatematiikasta pystyi saamaan tästä tehtävästä 29,9 pistettä. Eli se, että miksi tämä ero siitä alun kalvossa olleesta tehtävän 1,1 kokonaispistemäärästä on se, että tästä ei ole nyt otettu 1,1 ja täältä puuttuu se D-kohta sitten myöskin kokonaan, eli niistä artikkeleihin liittyvistä tehtävistä pystyy jonkin verran saamaan, mutta tilastomatiikasta pystyy täältä nappaamaan jo 30 pistettä itselleen raakapisteitä. Näin. Sellainen oli se ensimmäinen tehtävä. Sitten päästään tuonne tehtävään 1,2, joka oli se ehkä niin kuin monelle semmoinen, että saattoi ehkä vähän jumittaa ja sitten ehkä niin kuin tuli kompastus tähän näin. Eli tämä oli nyt ihan puhtaasti tämmöinen aineistotehtävä, että missä ei oikeastaan auttanut muu kuin lukea aineisto, lukea se teksti ja sen jälkeen soveltaa tekstissä annettuja tietoja. Eli niin kun siellä oli annettu hirveä kasa aineistoa, siellä oli annettu laskukaavoja ja niitä piti osata soveltaa. Ja tämä oikeasti mittasi vain ja ainoastaan matemaattista tämmöistä aineiston soveltamiskykyä. Eli ei ole mitenkään, tähän et pystynyt valmistautumaan oikeastaan mitenkään muuten kuin harjoittelemalla matemaattisia taitoja ja tämmöisiä aineistotehtäviä. Ja lähdetään katsomaan, miten se sitten koostui. Siellä on vain kolme osakohtaa, 1.2.1, 1.2.2 ja 1.2.3. Eli täällä haluttiin nyt sitten määritellä alkureferenssit AP1 ja AP2 ja niitä vastaavat minuuttiluvut vuosien 2014-2016 aineistosta. Ja nyt sitten täältä piti lähteä etsimään tätä tehtävää 1.2 ja sitten katsoa, mitä täällä on sanottu. Ja sitten täältä on sanottu, että AP on alkureferenssi, joka on joko AP1 tai AP2. Sen mukaan kummanlainen havainto löytyy ensimmäisenä, kun aineistoa tarkastellaan nousevassa poistumisjärjestyksessä. Ja nyt sitten kummanlainen havainto, niin sillä tarkoitetaan nimenomaan sitä, että tuleeko sieltä semmoinen henkilö ulos, joka on saanut missä se tuossa sanottiin? Semmoinen, että tuleeko sieltä sitten henkilö, joka on saanut oliko se vähintään 49 pistettä vai mitä sieltä sanottiin? Vai 58,5 pistettä? No, teksti piti lukea läpi ja saada sieltä aikaiseksi noin. Ja sitten täältä lähdettiin katselemaan. Aineistoa riitti. Koska sitten täältä rupesi löytymään. Täällä on 2014, 2015, 2016 ja 2008, 2011, 12, 13, 17 ja sitten oli vielä kuvaajia. Eli tätä taulukkoa ja aineistoa riitti täällä näin. Ja sitten kun me lähdetään katsomaan, eli tuleeko sieltä semmoinen, joka on poistunut, jos me katsotaan 2014, eli nousevassa poistumisjärjestyksessä, niin tuleeko sieltä semmoinen henkilö, joka on saanut vähintään 49 pistettä vai semmoinen, joka oli saanut vähintään 58,5 pistettä vai? Joo, eli kohtalaisen hyvä pistemäärä on vähintään 49 ja erittäin hyvä oli sitten vähintään 58,5. Ja sitten niitä lähdettiin täältä etsimään, eli tosiaankin AP oli sitten se alkureferenssi AP1 tai AP2 sen mukaan, että kumpi sieltä löytyy. Ja me haluttiin täältä aina AP1-arvo ja AP1-arvon minuuttiluku, se min-arvo. Niin sitten lähdettiin lähdettiin katsomaan, eli jos saat AP1, niin silloin sieltä sieltä tulee se AP1 hän sijoitti semmoisen luvun, joka vastaa
henkilön PO 2% lukaakaan on tehnyt nopeimmin tentin ja saanut vähintään 49 pistettä, mutta ei 58,5. Ja sitten taas AP2, se on semmoinen PO 2% luku, joka sai sitten sen vähintään 58,5 pistettä. Niin jos me nyt katsotaan sitten tuosta 2014 kokeesta, niin me lähdetään katsomaan monta pistettä sieltä on tullut, otetaan sieltä se ensimmäinen, niin 49,5 ei löydy, mutta tuosta löytyy sitten toi 59, niin sitten me katsotaan, että sen PO2-arvo on 14,1, eli nyt se olisi sitten AP2, ja sieltä löytyy toi 14,1. Ja sitten sieltä halutaan myös se, sitten halutaan myös sitten niitä minuuttilukuja ja niin edespäin. Eli sitten jos me löydetään sieltä toi 59, niin sitten me katsotaan sieltä se minuuttiluku, ja sit, tai toi PO2, joka oli se AP-arvo, ja sitten me etsitään se minuuttiluku sieltä myöskin. Eli näin me toimitaan ihan miten aineisto sanoo, luetaan sitä eteenpäin. Sitten sen jälkeen tehtävä 1.2.2. Tässä oli ehkä se, missä meni eniten aikaa. Eli tutki eri vuosien kohdalla, voidaanko käyttää referenssimenetelmän lisäksi suoraa sijoitusmenetelmää vai onko referenssimenetelmä ainoa vaihtoehto. Jos referenssimenetelmä on ainoa vaihtoehto, valitse sen poistumisjärjestystä osoittavan havainnon numero, muuttujan POI-arvo kunakin vuonna, joka johtaa siihen, että referenssimenetelmää on käytettävä. Mikäli referenssimenetelmää ei ole pakko käyttää tietyn vuoden aineistossa, valitse pelkästään numero 0. Ja nyt siellä kokeen alussa siellä oli semmoisia huomautuksia, niin siellä oli myös sitten sanottu, että referenssimenetelmää on käytettävä, mikäli suora sijoitusmenetelmä antaa referenssimenetelmää pienempiä minuuttiestimaatteja henkilölle, joiden yhteispisteet ovat vähintään 49 pistettä. Eli mikäli suora sijoitusmenetelmä antaa referenssimenetelmää pienempiä minuuttiestimaatteja henkilöille, joiden yhteispisteet ovat vähintään 49 pistettä. Sitten meidän pitää etsiä, että miten ne nyt sitten sieltä menee. Ja kun täällä oli vielä sanottu, että suora sijoitusmenetelmä oli se, että se ottaa vaan luvun arvon ja ottaa tuommoisen muuttujan POI-prosentteja ja näin edespäin. Kun sitten se on se referenssimenetelmä, mistä se saa sitten laskettua tuommoisen PO2-prosenttiluvun. Ja sitten me ruvetaan katselemaan niitä, jotka oli saanut sen vähintään 49 pistettä. Ja sitten me ruvetaan vertailemaan siellä, että mitä käy. Eli jos sieltä löytyy se yksikin semmoinen henkilö, missä suora sijoitusmenetelmä antaa referenssimenetelmää pienempiä estimaatteja, niin silloin sitä referenssimenetelmää on pakko käyttää. Eli silloin, silloin meidän pitää se semmoinen löytää. Ja nyt jos me esimerkiksi ihan vaan nyt esimerkkinä katsotaan tämä 2015, niin nyt kun me katsotaan täältä, niin se POI, suora sijoitusmenetelmä, täällä heti kakkoshenkilö on saanut sen vähintään 49 pistettä, niin tuolta tulee 3,6, kun tämä PO2 on antanut 4,9. Eli näin ollen sitten, kun me löydetään tämmöisiä henkilöitä, joilla se on se referenssimenetelmä suurempi, niin silloin se tarkoittaa, että se referenssimenetelmä on pakko käyttää. Ja silloin me aina valitaan sen henkilön toi poistumisjärjestysnumero, joka osoittaa sen ensimmäinen semmoinen. Siellä on useampia, mutta ensimmäinen sieltä riittää. Tai ensimmäinen pitää ottaa. Ja kaikki vuodet piti käydä, tai noi annetut vuodet piti käydä läpi. Ja tässä saattoi kestää hetki. Sitten vielä 1.2.3. Niin nyt piti sit ihan laskea. Anna vuosien 2008 aineistolle estimaatit muuttujen EPO 2% E-min 2 kolmantena ja kuudentena poistuneille henkilöille. Ja nyt se, mikä tästä teki työlään, on se, että nyt, jotta noi pystyi laskemaan, niin nyt täällä oli annettu
laskukaavoja, että miten sä saat sen EPO2-prosenttimuuttuja laskettua. Mutta huom huom, korjaus- ja tarkennussivu, niin täällä on myös sitten kerrottu, että tässä kohtaa kun lukee tämä, niin pitäisi lukea näin. Eli täällä oli erikseen tämmöinen korjaus- ja tarkennussivu, ja näin ollen siis tässä oli alapuolella tämä referenssimenetelmäehto. Ja sitten täällä on kerrottu, että sen kaavan pitäisi oikeasti, siinä pitäisi lukea näin. Mutta sitten kun sen sieltä kaivo, niin sijoittamalla vaan taulukosta löytyviä arvoja ja mitä sä itse oot katsonut, mikä on AJ, mikä on LK, AK ja niin edespäin, niin tänne kaavoihin paikalleen, niin sit sä pystyit laskemaan sen EPO2-arvon sieltä niin. Mutta se oli ehkä se työläin osuus tässä näin. Tässä sai kulumaan aikaa ihan mukavasti, jos tahto. Pisteytys näytti tältä. Eli aineistotehtävä täysin soveltava, niin 1.2.1, missä siis nyt ihan etittiin ensiksi niitä referenssejä ja katsottiin, että oletko ymmärtänyt, mitä ne on ne AP1 ja AP2 ja niin edespäin, niin 1.7 pistettä per kohta, eli pysty saamaan 6.8 pistettä. 1.2.2 pystyi saamaan sitten A-kohdasta 0.3 pistettä, B-stä E-hän 1.3 pistettä per kohta, eli 5.5 pistettä. Ja sitten tuosta 1.2.3 sai 1.3 pistettä per kohta, eli 5.2 pistettä. Yhteensä siis tämä tehtävä oli 17.5 pisteen arvoinen. Eli tämä oli ehkä se, että jos halusit jonkun skipata, niin tästä sai kaikista vähiten pisteitä. Tämä oli myös se kaikista soveltavin, koska tässä piti omaksua ulkopuolista pääsykoekirjan materiaalin ulkopuolista tietoa, soveltaa sitä annettua aineistoa. Siellä oli tämmöisiä mystisiä laskukaavoja, joissa vielä oli virheitä täydennetty siellä korjaussivulla, niin itse olisin ehkä tämän skipannut ja mennyt sitten kokeen lopussa, jos on aikaa, niin tähän kyseiseen tehtävään. No niin, mutta sieltä löytyi semmoinen tehtävä, mistä itse olisin kokeen tekemisen aloittanut, nimittäin toi tehtävä 1.3. Eli tämä oli tavallaan aiheeltaan semmoinen, että liittyi vähän niin kuin artikkeleihin, eli siellä oli muistaakseni joku pokeriartikkeli ja jotain tällaista muuta ja näin, niin oli vähän niin kuin otettu samaa aihepiiriä, mutta sitä artikkelin tietoutta ei tästä tarvittu mihinkään. Ja oli itse asiassa ihan perustehtävä. Perustilastomatiikan osaamista, testausta ja todennäköisyyslaskentaa, mitään soveltavaa ei ollut. Ei ollut edes pitkiä aineista, oli vain lyhyet tehtävän annot. Nimittäin tehtävä 1.3 tämän pelottavan aineiston jälkeen näyttää vaan oikeasti tältä. Siinä on tehtävän anto. Tee testaus. Siinä on seuraava tehtävän anto. Tee testaus. Ja näin edespäin. Eli tämä on se tehtävä, josta mä itse olisin aloittanut ehdottomasti. Eli mä yleensä aina sanon, että kannattaa etsiä se tehtävä, josta sä itse saat varmimmat pisteet. Jos sulle tulee hyvä mieli aloittaa, niin nyt se olisi ollut tämä tehtävä ihan selkeästi. Eli 1.3.1. meillä on tutkimus, missä tutkitaan kahden eri ryhmän eroja siinä, kuinka usein he bluffasivat pokeripelissä. Pelaajaryhmässä A pelattiin 450 peliä ja pelaajat bluffasivat yhteensä 216 kertaa. Pelaajaryhmässä B pelattiin myös 450 peliä ja pelaajat bluffasivat yhteensä 189 kertaa. Testaa, voidaanko tämän aineiston perusteella olettaa, että pelaajaryhmien bluffaamisen todennäköisyys poikkeaa tilastollisesti merkitsevästi toisistaan, kun havaintojen voidaan olettaa olevan toisistaan riippumattomia. Pelaajaryhmä A, pelaajaryhmä B, täysin riippumattomat. Kaksi riippumatonta otosta, ja sitten kysytään, että poikkeaako ne bluffaamisen todennäköisyydet, eli suhteelliset osuudet toisistaan. Kahden riippumattoman otoksen suhteellisen osuuden testaus. Eli etsi se kaava, se oli se kaikista pisin niistä testikaavoista. Siellä piti laskea se painotettu keskiarvo P, ja sitten sen jälkeen käyttää sitä. Oikea nollahypoteesi, oikea vastahypoteesi valittiin sieltä vaihtoehdoista.
Ne oli monivalintaa. Ja sitten sen jälkeen laske testisuureen arvo, ilmoita se siihen. Ja sitten piti pystyä laskemaan testisuureeseen liittyvä tarkka p-arvo. Eli käyttää normaali jakaumataulukko ja sen mukaan, onko sulla yksi vai kaksisuuntainen testi, niin määrittää nyt sitten se tarkka p-arvo sieltä. Ihan perustestaustehtävä. Helpot pisteet. Seuraava. 1.3.2, eli toisessa tutkimuksessa oli tarkoituksena arvioida, poikkeaako tietyssä ryhmässä pokerissa bluffaamisen todennäköisyys arvosta 0,5. Pilottitutkimuksessa havaittiin, että ryhmässä bluffaamisen todennäköisyys on 0,53. Kuinka suuri otos tutkijoiden tulisi kerätä, jotta uuden otoksen enimmäisvirhe olisi 99% luottamustasolla enintään pilottitutkimuksessa havaitun poikkeaman suuruinen 3%? Olettaen, että pilottitutkimuksessa saatu arvio bluffaamisen todennäköisyydestä pitää paikkansa. Ilmoita tulos kokonaislukujen tarkkuudella. Nyt sit piti löytää sieltä kaavaliitteestä se enimmäisvirheen kaava, joka johdetaan itse asiassa siinä ihan sen luottamusvälin laskemisen kautta. Missä se täällä kaavaliitteessä on? Eli kun kysymys oli, että kuinka suuri otos, niin täällä on nyt sitten se otoskoko ja johtaen se sitten sieltä luottamusvälin kaavasta, niin mikä muoto siitä sitten pitikään paikkansa. Sitten sulla on olemassa se virhemarginaali siellä, mitä käytettiin, sulla on olemassa luottamustaso, eli kriittinen arvo löytyy siitä, ja sitten sulla on olemassa vielä se suhteellinen osuus, mihin sitä, mikä sulla oli se p-hattu, se 0,53, ja sitten sen jälkeen otetaan se otoskoko tuosta ulos. Eli onnistuttiin sitä tavallaan luottamusvälin kaavaa soveltamaan ja otettiin tuolta se otoskoko nyt sitten ulos. 1.3.3. Tutkimuksessa koehenkilö tarkkailee 5 pokerin pelaajaa, ja pokerin pelaajat on ohjeistettu siten, että tietyssä pelitilanteessa yksi ja ainoastaan yksi satunnaisesti valittu pelaaja bluffaa. Koehenkilön tehtävänä on arvata, kuka pelaajista on bluffaaja. Ennen varsinaisen pelitilanteen alkamista koehenkilölle annetaan tehtäväksi arvata, kuka pelaajista sillä kerralla on bluffaaja. Arvauksen jälkeen kokeen johtaja osoittaa koehenkilölle yhden pelaajan, joka ei varmasti bluffaa. Laske todennäköisyys sille, että koehenkilö arvaa bluffaajan, mikäli hän vaihtaa alkuperäistä arvaustaan. Aika tämmöinen klassinen tämmöinen vaihtaa tilanne ja niin edespäin. Mutta siis ihan piti lähteä tavallaan miettimään sitä, että jos siellä on 5 pelaajaa ja yksi on bluffaaja, niin nyt sitten lähtee miettimään, miten se tulee sieltä. Ja sitten todennäköisyyden osoittaja, nimittäjä ja varsinainen todennäköisyys. Eli tässä on ihan perusklassista todennäköisyyttä ja niitä laskusääntöjä käytetään hyödyksi. 1/4 ei ollut oikea vastaus, koska monet ajattelee sen silleen, että mulla on se yksi valittu, ja nyt sitten sen jälkeen 4 jäljellä, niin kun mä vaihdan, niin mulla 1/4 on todennäköisyys valita se, mutta kun ei oo, kun mikäli, mitä jos sä ootkin valinnut alun perin jo sen bluffaajan sieltä, ja sitten sä menet vaihtamaan. Silloinhan siellä ei ole enää yhtään bluffaajaa niiden 4 joukossa. Eli sitä piti vähän miettiä. Itse ehkä luultavasti muistaakseni laskinko tätä ehdollisen todennäköisyyden kaavan kautta, pikkasen pyörittelin sen silleen, mutta ihan perustodennäköisyyslaskenta, kiva tehtävä. Ja sitten sen jälkeen tehtävä 1.3.4, eli tehtävässä 1.3.3 esitettyjä toisistaan riippumattomia pelintilanteita pelataan 100 kertaa. Koehenkilö saa euron jokaisesta kerrasta, jolloin hän arvaa oikein bluffaavan henkilön. Kuinka monta euroa koehenkilö ansaitsee, jos hän käyttää strategiaa, jossa se vaihtaa jokaisella kerralla ensimmäistä arvaustaan, saatuaan tietää kokeen johtajalta, kuka varmasti ei ole bluffaaja? Tai jos se pitäytyy jokaisella kerralla alkuperäisessä arvauksessaan.
Ja sitten halutaan se odotusarvoinen euromäärä, minkä se pystyy nyt sitten ansaitsemaan sieltä niin. Ja koska tämän tehtävän tulos riippuu nyt sitten tehtävän 1.3.3 tuloksesta, niin täydet pisteet saadakseen periaatteessa ne molemmat sit pitää olla oikein sieltä. No, tämä on nyt sitten taas ihan, sulla on todennäköisyys sille, että molemmille tilanteille, että jos se pitäytyy siinä alkuperäisessä arvauksessaan tai jos se vaihtaa sitä, niin mikä on todennäköisyys arvata se bluffaaja oikein. Ja sitten kun se saa aina, nyt sitten jos se saa euron jokaisesta kerrasta, niin yhden pelikerran odotusarvo on n kertaa p, eli todennäköisyys, tai siis sanan pelikerran monta se arvaa oikein on n kertaa p, eli 100 kertaa se todennäköisyys, ja sitten niin monta euroa, eli niin monta kertaa 1 euro, niin on sitten se voittosumma, minkä se odotusarvollisesti sieltä saa. Ja tehtävä oli siitä kiva, että siitä sai vielä aika paljon pisteitä, eli perus todaria, odotusarvoa ja testaamista, ja näitä tähän asti, kun olisi tullut, niin olisi saanut ihanat, mukavat alkupisteet ja hyvän mielen aloittaa se kokeen tekeminen sieltä niin. Eli siitä perustestaus kahden suhteellisen osuuden testaamisesta 5,9 pistettä, sitten siitä luottamusvälin siitä otoskoko tehtävästä 5,6 pistettä, todennäköisyyslaskennasta 6,9 ja odotusarvotehtävästä 3,2, eli yhteensä pystyi saamaan 21,6 pistettä tästä tehtävästä. Ja aika paljon lähti raakapisteitä siis ihan tämmöisestä perustehtävästä. Ei ollut aineistoa edes mitä lukea, vaan tehtäväannot oli yllättävän yksinkertaisia. Ja sitä kautta edelleenkin aina sanon, että etsikää se tehtävä sieltä, mikä on sulle se paras aloituskohta. No niin, yksi tehtävä jäljellä, eli 2.1 oli niitä artikkeleja, niin kuin tuossa alussa sanoin, niin 2.2 on sitten se seuraava. Ja 2.2 nyt siis tosiaankin, se oli tämmöinen loogisen päättelyn tehtävä, eli siinä oli useita muuttujia, jotka piti pystyä yhdistämään toisiinsa annettujen vihjeiden perusteella, eli siellä piti pystyä yhdistämään tyyli, en nyt enää muista, mutta oliko nimi ja kerros ja niin edespäin. Eli siellä on hirveän useasti tulee just tällaisia, että pitää yhdistää vaan monta eri asiaa, harrastusia, niin kuin monta, oliko tässä nyt 5 vai 6 muuttujaa, jotka piti saada sitten, että kuka henkilöistä harrastaa tätä, opiskelee missä yliopistossa, mitä ainetta ja niin edespäin. Ja ne piti vaan saada sitten sieltä yhdistettyä toisiinsa. Ja tästä nyt sitten pisteytettiin epälineaarisesti sen mukaan, että tavallaan kuinka monta oikeaa vastausta sulla oli. Ja tässä sitten pyrittiin huomioimaan sitä arvaamisen todennäköisyyttä siellä niin. Eli 5 oikeasta niin kuin miten sä olit ne ryhmitellyt, niin pystyi saamaan 0,1 pistettä. Ja siitä se nousee pikkuhiljaa sit niin, että täydet pisteet saa 17,1 pistettä, jos sulla on ne kaikki siellä oikein. Eli niin kun se nousee siitä niin kun pikkuhiljaa, jos huomaat, että 17,1 pistettä on se maksimi, niin puolessa välissä 15 sulla on vasta 6,1 pistettä. Eli ei edes puolia pisteitä. Eli puolet pisteistä menee sinne jonnekin 8,5 ja se tulee täällä 18-19 oikeassa vastauksessa. Eli sen takia se ei mene lineaarisesti, vaan epälineaarisesti nousee toi pisteytys. No joo. Mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa, niin että millainen koe oli ja mitäköhän sitten ehkä tulevaisuudessa voisi miettiä, ja jos mietit psykologian opiskelua, että haluaisit sitä lähteä tekemään, niin mihin ehkä sitten panostat, niin koe tosiaankin noudatteli viime vuosien mallia, siellä on hirveä määrä aineistoa, se on nyt ollut vuodesta 2014 lähtien, että sitä aineistoa on ihan valtavasti, ja siellä on paljon taulukoita, ne on aika epäselviä, ja siellä niinku tavallaan taulukon tulkinnalla ja aineiston tulkinnalla pyritään vähän harhauttamaan sitä niin kuin kokeen tekijää. Mutta ne matemaattiset laskut on lyhyitä, siellä ei ole mitään kompakysymyksiä, että sun pitääkin niin kuin jotain, tai siis semmoisia, että se matikka olisi jotenkin vaikea tai mystinen, vaan ne on ihan perus testaus, todari, korrelaatio, regressio tehtäviä, niin kuin siellä pääsykoekirjassakin on. Eli ne on ihan perustehtäviä, mutta se vaikeus tulee nimenomaan siitä aineiston tulkinnasta.
Ja niin kun vastauksia on vaan monivalinnat tai ne lukuarvovastaukset, eli tällaista tarkastusta pyritään nopeuttamaan ja helpottamaan, mutta se on ehkä siinä mielessä epäreilu, että sit pisteitä saa vaan sit oikeasta vastauksesta. Loogisen päättelyn tehtävä oli mukava. Me tommosia itse asiassa tehtiin kurssilla aika paljonkin mun kurssilaisten kanssa. Ihanaa, meillä oli jopa harkkakokeessa tommonen, niin ihanaa, että se niinku naksahti kohdalleen, osui mukavasti paikalleen. Mutta tota noin, niin siinä oli niin paljon niitä muuttujia, että tota, se on ollut semmoinen, että se on varmasti ollut aika aikaa vievä. Eli tosi monet on varmasti taas ollut sille, että hei jes, täällä on tämmöinen mun suosikki loogisen päättelyn tehtävä. Ja saattanut kuluttaa siihen aika ison osan aikaa siitä kokeesta. Eli niin kun sieltä olisi löytynyt niitä nopeampiakin tavallaan, jopa ne aineistotehtävät saattoi olla nopeampia kuin toi loogisen päättelyn tehtävä tässä tilanteessa tehdä. Mitäköhän sitten tulevaisuudessa, niin no nyt nämä on ehkä vähän sen takia täällä on kysymysmerkkejä perässä, mutta kun tota pääsykoerumpaa on pyritty keventämään, niin ehkä on ajateltu, että se saattaisi mennä niin, että ennakkoon luettava aineisto mahdollisesti vähenee ja sitä kautta se kokeessa jaettava aineisto kasvaa, eli niistä tehtävistä tulee enemmän tavallaan tuon tehtävän 1.2 tyylisiä, eli että siellä on sitten sitä tekstiä siellä kokeessa ja annettu niitä matemaattisia kaavoja, ja niitä pitää pystyä sitten siellä soveltamaan. Myös sitten on ehkä pohdittu sitä, että voisiko noi tavallaan noi matematiikan tehtävät mennä sitten tuommoisiksi aineistotehtäväpohjaisiksi, eli se saattaisi ehkä mahdollisesti perustua sinne lukion todennäköisyyslaskennan kirjoihin, mutta sitten tavallaan noi testaus ja tuommoiset tehtävät, niin annetaan aineistona ne sinne, ja sitten oppilaan pitää siellä koetilanteessa pystyä sitten tekemään ja soveltamaan sitä. Nyt sitten se ainut asia, mitä näistä tulevista kokeista on ilmoitettu, on se, että vuonna 2020 todistusvalinnalla pääsee jopa 60% oppilaista sisälle, ja se loppu 40% valitaan pääsykokeen kautta, eli siis se pääsykoe ei ole poistumassa mihinkään, eli jos nyt on käynyt niin, että sulle ei ne YO-kirjoituspaperit ole ne parhaimmat sieltä, niin ja lukiossakaan et ole ehkä vielä tiennyt, että se psykologia olisi se kivoin, ja se lukion pitkä matikka olisi tuonut sulle ihan valtavasti lähtöpisteitä, ja nyt sulle ei olekaan niitä lähtöpisteitä, ja sä et varmaan todistusvalinnalla sisälle pääsisi, niin ei hätää, se pääsykoe on aina olemassa, se ei tule sieltä poistumaan, eli sillä tulet pääsemään myöskin sisälle. Se matikka ei saa olla sulle este, eli niin kuin huomasit, niin tuossakin kokeessa niin se matematiikka ei ollut hirveän vaikeaa, ja se ainut tehtävä, missä sun piti jotain kaavaa osata soveltaa, niin se oli siellä sitten se semmoinen pienin niin kuin yksittäinen tai vähiten pisteitä tuovia yksittäinen tehtävä. Ja sitä kautta sitten, kun yleensäkään aika ei riitä kokeessa kaikkiin tehtäviin, niin se on se, minkä olet voinut hyvin skipata sieltä ja ehkä mennä sitten siihen, jos aikaa on riittänyt. Myöskin kyseenalaista on se, että olisikohan tähän yhteisvalintaan tulossa mahdollisesti lisää yliopistoja, eli nyt kun tämä yhteisvalinnan koe koskee Turku, Tampere, Helsinki yliopistoja, niin kun psykologiaa pystyy opiskelemaan myös Jyväskylässä ja Joensuussa, niin voisiko Jyväskylä ja Joensuu mahdollisesti tulla mukaan sitten tähän yhteisvalintaan, sitäkään ei tiedä. Mutta se mikä on varmaa, niin on se, että noi tehtävätyypit pysyy samanlaisina, eli tuommoista monivalintaa ja yksittäisiä lukuarvovastauksia, koska se tarkastaminen pitää vaan olla, niin kuin siihen ei resursseja tällä hetkellä sitten käytetä. Kuitenkin liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä ei kannata tehdä mistään, niin kuin jo alussa todettiin. Eli ikinä et voi tietää sitä, että mitä sinne kokeeseen tulee, mitä asioita siellä käydään, mitä siellä on. Eli se psykan koe on semmoinen oma psykologinen testinsä, ja sitä kautta se sitten on aina semmoinen vähän mielenkiintoisempi, että mitäpä juttuja sinne sitten oikein mahdollisesti tuleekaan. Eli suosittelen valmistautumaan laajasti kaikkeen sekä tilastomatematiikkaan että aineistotehtäviin, että sitten myös niihin artikkeleihin, eli sieltä voi tulla ihan laidasta laitaan kaiken näköisiä. Mahtavinhan tapa harjoitella on tehdä noita vanhoja valintakoetehtäviä, koska niistä sitten pystyy harjoittelemaan sitä soveltamista oikeasti aika paljonkin. Kiitos mielenkiinnosta. Tämä oli tämmöinen lyhyt tunnin mittainen
läpikäynti tuosta kokeesta. Ne, jotka sitä yrittää sitten kotona laskea, niin saa varmasti apua tästä. Eli kun mä oon vähän avannut niitä, että miten sitä kannattaa sitten lähteä miettimään, niin sieltä varmasti saa vähän vinkkiä. Mä toivon paljon tsemppiä teille, jotka haluatte tulevaisuudessa psykologiaa lähteä opiskelemaan. Eli menette sitten mitä kautta tahansa, mikä silloin onkaan sitten se hakukiintiö tai mesta, mistä menette, niin paljon tsemppiä. Ja tilastomatematiikkaa kohtaatte varmasti, jos ette pääsykokeissa, niin viimeistään sitten yliopisto-opinnoissa. Minut, jos joskus muhun haluaa saada yhteyttä tai näin, niin valmennuskeskus on tosiaankin työpaikkani, ja sieltä pystyy sitten muhunkin saamaan yhteyttä ja kysymään tarkempia tietoja, jos joku asia on jäänyt mietityttämään. Mutta kiitän tosiaankin mielenkiinnosta ja toivotan paljon tsemppiä tulevaisuuteen, mitä olette sitten nykyisiä psykan opiskelijoita tai sinne haluavia. Moikka moi!